No niin, nyt ollaan kuule menossa Killerille. Perjantai-aamu lähdettiin kuule kotoa liikkeelle nyt ja tosiaan tää viikonloppu menee silleen, että seuraatte meidän huoltomiesten matkaa. Pääsette vähän kattoo, että mitä se pitää sisällään, mitä me täällä touhuillaan. Nyt on tosiaan ohjelmassa toi lähtö kuule tuolta Killeriltä kuule 9 jälkeen ja sit me lähdetään kuule Konnevettä kohti. Ja toinen tulee heti tässä. Pari kolaria ja heti parkkipaikalle. Mitäköhän välistä me mennään sitten? Hän ei pääse tästä. Ei. Siitä läpi. Pitäisikö nostaa tosta? Niin ei oo. Pitäisikö käydä töttyrön nostaa pois? Transittimis varmaan arvostaa sitä. Ei. Ihan peruttaa niinku päälle. Ja oikeesti me yritin vetää kalan liittää. Ai työ lähette siitä. No sitten me ollaan niin laiskoja, että me ei jakseta tykkää. Vielä. Joo. Meni. No ei vittu varmaan mennä noin. Odotettavissa aluksi puolipilvistä ja poutaista säätä. Iltapäivällä voi tulla paikoin sadekuuroja ja todennäköisesti myös ukkostaa. Päivän ylin lämpötila on 24 ja 28. Lähteneet liikkeelle ja ne vielä tietysti seuraavana sitten jo kohta puoleen tulossa sinne maaliaateelle. Kyllä tänne belgialaiskuljettajaa odotellaan vesikielellä ja selvästi näkee täälläkin, että tie kyllä kuivahtaa. Yllättävän kosteita ne yöt vaan edelleen vaan nyt tällä jo juhannuksen jälkeen niin vanhat Harjulla menetetyt sekunnit ja kymmenyksen on merkityksessä. Nyt sulla on ihan hampukkaitakin päin. Mulla on myös työhousut. Ei, sä oot niinku... Mä otin tämmösen niinku sortsipenaa juttuun, että Otta headphone, ne on pitkät ja sortsit. Niin joo. Saa vielä polvilleen heittää, niin joo. Lähtää pitkät. Rakkolilla. Tuntiin suoraan.
Mutta se teki se, kun se oli niin märkä ja liukas. Niin. Niin. No, nyt on niin saatana lämmin ja... Tuli mitä nyt takaa heittää ennen. Pannaanko taakse vasta? Laita taakse, varmaan keveen. Joo. Päivän ylin lämpötila on tänään ja huomenna 21–29 astetta. Lämpimintä on maan keskiosissa. Yön alilämpötila on 16–21 astetta ja itätuulen heikkoa kohtalaista. Pohjoisosassa on selkeätä puolipilvistä ja poltaa. Pohjois-Lapissa tulee paikoin sade tai ukkoskuuroja. Päivän ylin lämpötila on tänään. Teppailytiedote, joka kertoo, että heinät kukkivat koko maassa ja pujo koko levinneisyysalueellaan maan eteläosasta Perunaa ja perunamuusia ja heinien siitepölymäärät on vähän vihannesta maan etelä- ja keskiosassa vähäisesti maito. No niin. Nyt tosiaan mennään Konnevedellä käyty huoltohommissa ja nyt lähdetään kuule syömään. Päivän paras juttu. Käydään syömässä sellillä. Saako huolto tupakoida? Ei missään tapauksessa. Hei, nyt sä rupeat ymmärtää kontentin täällä. Jossa tukalla hillettä ja sadevaroituksen mukaan voi sataa rankasta yli 20. Joo, ja helvetin hyvät kyytiä. Mä vähän kattelen, että on taas kyllä niinku... Kiitos. Aha. Kartturi kertoo nyt mitenkä meni. Ei ihan hyvin meni. Ei mitään. Ei lisättävää. Ei lisättävää. Ei oo mitään. Oho. Turis.
hyvää lauantai-ralli huomenta. Nyt lähdettiin tosiaan 6.30 soi kello ja aamukahveet siinä kotona ja nyt lähdettiin käymään vielä tallilla tuolla Laukaan-nurkilla hakee vähän pesuvälinettä, että saadaan auto putsuttua tätä kisapäivää varten. Niin sit päästään kuule killerille vielä vähän putsailee autoa, niin lähdetään kohta taas reitin päälle. Että näin ei saa toimia tietenkään enää ja uhkasakot ja muut on päällä, mutta katsotaan miten se tilanne menee, mutta Västilässä tulee siis vettä. Vettä saadaan tähänkin päivään. Tämmönen aika lempeä kesäsadetta toistaiseksi on.
pelleillä loppuun ja annetaan ajatella. Tietysti kaikki tuo, mitä sanoit, siihen tarvitaan se, että tehdään työ, että se auto on kunnossa, mutta joku semmoinen henkinen lataus on vähän toisenlainen kuin aikaisemmin tällä kaudella, tai se näyttää siltä. Se näyttää siltä ja mun mielestä se edellisen kerran näytti nimenomaan se Kanarialle lähdössä siltä. Mä oon monta kertaa miettinyt, ja tuolla rallilähetyksissäkin sitä puhuttu, että kun Kalle sanoo niin avoimesti sen, että mikä se tuntuma on sen testien jälkeen, kisatestien jälkeen niin siihen kilpailuun valmistaessa, niin mä monta kertaa miettinyt, että onko se välillä semmoista vähän henkistä peliä muita kohtaa, että sanoo vähän, että no ei mennyt hirveän hyvin testit ja muut, mutta sit onkin iskussa.